Nettimimmi tässä, moi ja tervetuloa UMK Backstagelle. Mikä on sun mieleenpainuvin esitys, mitä sä oot itse esittänyt? Mitä mä itse oon esittänyt? No siis kyllä toi Marry Me Euroviisufinaalissa oli aika vaikuttavaa, siis niinku maailman paras kokemus. Mutta on nyt sen jälkeenkin ollut ihania, mutta toi on se mun number one, mitä mä aina tuun muistamaan. Do you have any hobbies? Yes, we play football. Yes. Yeah. And singing. Yeah. No. And we can hang out together sometimes. We always hang out together. Yeah. Okay. We have the same friends and everything. Yeah. Nice. And then, what is your dream stage? Madison Square Garden. Yeah. But I think just like being around in the world and having concerts. That's my dream. You know, having a world tour. Yeah. If we could have a world tour, that's my dream. That's our dream. Our dream. Yeah. Our dream. Nähdään Euroviisuissa.